Oot varma. Hyvän tahtoinen. Luotset päästävä avoin. Ja sitten toi kovuus, eli miten se muistaa näitä epämiellyttäviä asioita ja vaikuttaa. Sitä pohdittiin tuossa pitkään, että onko se hieman pehmeä vai kohtuullisen kova. Se on niin rajamailla. Mutta kyllä se hieman pehmeä on. Että kyllä se jossain. Luojan kiitos, että siinä on sen. Tässä tulee sitten muuta, joka voisi korostaa sitä liikaa. Sitten tuo temperamentti. Se on +1. Erittäin vilkas. Yllätys. Mutta nyt tässä ei ole sitä pelua, kun yleensä näissä erittäin vilkkaissa on, että niillä olisi vähän sitä keskittymiskyvyn puutetta. Tämä keskittyy helkkarin hyvin. Että se on aina sen oleelliseen, niin se pitää. Ja sillä on lyhyt reviiri, se ei ala hetkellä millekään, kun on tuolla kaukana. Kaikki nämä erikoistilanteet, niin vasta sitten kun on lähellä, niin nyt sitten otetaan kantaa. Kelkka esimerkiksi se oli vain muutaman metrin päässä, kun nyt se on niin lähellä, että nyt siitä pitää ottaa kantaa. Hyökkäykset sama juttu, että sai tulla hyvin lähelle. Et se on ihan ok. Hermorakenne +1, hieman rauhaton. Ja se ei missään nimessä tarkoita, että se olisi hieman hermostunut. Ei siinä ole hermoissa mitään vikaa. Siinä on nyt, että se ei voi olla tasapaino. Mutta ei ole vika hermossa, se hallitsee ne hyvin. Sitten taisteluhalua. Sen halu käyttää leukoja ja lihaksiaan. Taistella jostakin johonkin. Ja vastustaa joko oikeita tai luuloteltuja uhkia. Kaikki menee siihen samaan piikkiin. Sitä sieltä löytyy. Löytyy ihan suuren verran +3. Ja se tulee joka ikinteessä tilanteessa se näkyy. Puolustushalu +3, kohtuullinen, hillitty. Ja hillitty on, kun se katkee sitten, kun ei se jää päälle. Ja toi terävyys on aika lailla sama. Se on, kans päästään ihan metrin päähän, niin sit sieltä otetaan kantaa ja sit se on oikea vastaus. Et se on kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäys. Sitten meillä on enää tuo toimintakyky, joka nyt ei ole erillinen, se on erillisenä arvosteluna, mutta se ei ole mikään itsenäinen homma, vaan se kertyy näistä muista, että se on semmoinen hyvä kokteili. Mutta joka tapauksessa niin siinä ideana on ensinnäkin se, että koira pystyy pelkonsa voittamaan, että vaikka pelottaa ja se pelkää saa, mutta se pitää hallita, että se pystyy siitä huolimatta toimimaan. Ja muuten suorittaa tämä koko radan niin kuin koiran kannalta tarkoituksenmukaisesti. Että se ei toimijana. Erikoiskokeena on kelkka ja pimeä huone. Molemmat meni hito hyvin. Pimeä huone oli suorastaan loistava. Mutta se katsotaan kaikkialla. Että kyllä sieltä sitä löytyy. +2 verran, eli hyvä. Yeah. Ja sitten miinuspisteitä ei tullut yhtään. Plussia 169. Hyvä.